Moi. Mä ajattelin nyt tehdä ensimmäistä kertaa kokonaan itse tämmösen videopostauksen, jossa mä käyn Tupliksella maastossa. Mä oon tosi vähän maastellut Tupliksella ja yksin en oo mennyt kertaakaan. Joten ajattelin nyt käyn vähän kävelee. Se on jossain tuolla. Tosi iloinen kaveri. Puitten takana. Tuossa Makki. Vähän pallonrokunnassa, kun se ottaa varsaa. Mutta tuolla on Tuplis. Mä käyn hakea sen ja sitten mä hoidan sen nopeasti ja lähdetään kävelemään. Olemme Tupliksen kanssa tallissa. Hoidan sen nyt valmiiksi. En oo kerran vielä harjoitella ilman loimen pois. Ja sitten lähdetään. Lähdetäänkö? Niin lähdetään. Villi pieni tupla. Vekko syö tuolla takana. No niin, nyt me ollaan siis valmiita ja lähdemme. Tosiaan olemme vielä pihamaalla, koska tuossa on Sampa ja Vaavi aitaus. Tuossa on Vekku. Me lähdetään käymään kävelyllä vähän tätä tietä pitkin. Tuplis vaan tottuisi tähän maastoiluun. Koska mä oon näytellyt tätä kenttää. Täällä on aivan tosi ihana talvinen sää. Tuolla monesti takaa näkyy toi aurinko. Tai tässä itse asiassa keväinen sää. Koska on jo helmikuun loppupuolella. Joo, että me ollaan nyt kuljettu aika pitkä matka. Ja mä ajattelin kohta ravata ihan pikkusen. Niin kun Tuplis on mennyt niin kiltisti. Se kävelee vähän reippaammin niin kuin normaalisti. Vähän. Mentiin äsken pelottavimman kohan ohi. Ja kävellään tää alamäki. Tuonne se Vekku on. Ja sitten mennään tuo ylämäki ehkä ravissa. Tai sen jälkeen jossain päässä. Joo. Me ravattiin Tuplan kanssa pätkä, mikä me aiottiinkin. Ja nyt me kävellään ihan pikkusen aikaa tuonne päin. Ja varmaan tän mäen alla käännytään sitten takaisinpäin kotiin. Niin, Tuplis on hieno poika. Me ollaan kävelemässä kotia päin. Vähän reippaampi kuin aikaisemmin. Tää on kodin lähellä ja me ollaan aika lähellä. Ei tästä enää kuin ehkä 50-100 metriä. Ja tää on ollut ihan huippuhienosti. Niin pieni dubla. Niin. Eli me tultiin Tupliksen kanssa nyt kotiin. Ja se kuolas mun käden. Niin, mä hoidan tän pois. Tuplas tänne päin. Noin. Se kuolaa mua, se syö mua. Niin. Mä hoidan sen pois ja sitten otan talliin ja rupean hoitaa se valmennuksi lähtevää ponskei valmiiksi. Ja niin. Eipä muuta. Moikka!